20. huhtikuuta ja 3. maaliskuuta välisenä aikana Italian Val di Fiemme isännöi hiihdon MM-kisoja. Kestävän kehityksen varmistamiseksi tapahtuman kaikki puu oli peräisin paikallisista PEFC-sertifioiduista metsistä. Itse asiassa palkintokoroke, mediakeskus, kongressikeskuksen lattia, akkreditointisali ja 50 ympäri Laaksoa vastikään pystytettyä huoneistoa sekä paperiesitteet, tiedotteet, WC-paperi ja tavallinen paperi olivat kaikki peräisin PEFC-sertifioiduista puusta. Metsä on meidän arvokkain luonnonvara. Siksi meidän on hoidettava metsiämme, puita, vesistöjä ja ilmanlaatua. Me haluamme viestittää, että tällä urheilutapahtumalla on suora yhteys ympäristöön. Nämä kisat ovat meille mahdollisuus ja koko Laaksolle tilaisuus uudelleen elävöityä. Tämä tuo mahdollisuuden kestävän kehityksen ylläpitämiseen seuraavat 10–15 vuotta. Yli 900 kuutiota metsää käytettiin rakennuksiin, määrä, joka voidaan uudelleen istuttaa metsiin noin 4 päivässä. Ympäristönäkökohtien lisäksi järjestäjät halusivat, että paikallisen väestön ja yritysten tulisi hyötyä tapahtumasta. Nämä hiihdon MM-kisat toimivat käännekohtana. Aikaisemmin puun alkuperään ei juuri kiinnitetty huomiota. Fiemmessä puu on peräisin paikallisista Val di Fiemme-metsistä, mikä näin ollen hyödyntää paikallisia metsänomistajia ja noin 160 pientä ja keskisuurta yritystä. Metsäyhtiöt, sahat, käsityöläiset, rakennusliikkeet ja puusemät ja lista jatkuu. Lisäksi tapahtuman jälkeen puu kierrätetään ja rakennukset otetaan uuteen käyttöön. Esimerkiksi mediakeskus muuntuu retkeilymajaksi. Fiemme-kisojen järjestäjien tekemä päätös etuoikeuttaa paikallisesti tuotettua puuta kestävästi hoidettuissa metsissä on ilahduttanut miljoonia hiihtäjiä maailmanlaajuisesti. Järjestäjät ovat vienneet asiansa sitoumuksia pidemmälle verrattuna Lontoon kesäolympialaisiin 2012, joka käytti muualta tuotua materiaalia. Samalla aikaa järjestäjät ovat avanneet uusia ovia ja näin ollen asettaneet riman korkealle Sochissa 2014 järjestettäville talviolympialaisille. Are better involved when you have forests that are sustainably managed and specifically PEFC certified.